No niin. Ja nyt ollaan sitten täällä Hard Tip Seafood ravintolas. Ja ilta alkaa pikkuhiljaa pimentyä. Kello on yli 6 ja mutta ravintolas ei oo meidän lisäksi kuin yksi pariskunta. Mutta se ei meitä haittaa. Me tultiin nyt syömään tänne se niin sanottu jouluateria ja se on se tämän illan tarkoitus. Tuossa polkupyörällä polkaasi tippi kyytis, niin se on aika raskasta. En tiedä onko jommalla kummalla elopaino kasvanut, mutta ei meinannut renkaas maailmaa piisata. Mutta eiköhän me tästä sitten sotkaista vielä takaisinkin. Mutta tähän nyt sitten ja Tipi tuossa tutkailuu kovasti ruokalistaa ja varmaan sieltä hyvää ruokaa taas tulee, niin kuin tässä paikassa on kyllä ollut aina. Pitää mennä vain vahtimahan sitä juomapuolta. Lähdetään täältä tähän.